Suppilo, suoko on suora kulmio, eli tuolla jäi M. Suora kulmio. Joo. Muotoinen. Suora kulmio leveys on 10 cm ja pituus on 15 cm. Suppilon korkeus on 18 cm. Suppilo täytyy vedellä puolen väliin korkeutta. Laske kuinka paljon vettä supilossa. Eli täällä kaikki annettu, mutta sanoi se täytyy vedellä vai puoliväli. Okei. Eli suora kulmio ja sitten nämä leveys on 10 cm, tämä leveys 10 ja tuo leveys 15 ja sitten kokonais tämä supilukorkeus on tämä. Mutta puolen väli, eli tämä veden tuo 10 cm jaetuna 2, koska puoliväli. Tuokin on 15 jaetuna 2. Miksi jaetuna 2? Koska puoli. Se vai puoli? Korkeuskin on puoli. Okei. Joo. Eli tällainen tilavuus P on 1 jaetuna 3 kertaa A kertaa H. Eli tässä A on tuo vihreä alue pinta-ala, tuo veden pinta-ala. Se on 10 jaetuna 2 senttimetriä kertaa 15 jaetuna 2 senttimetriä kertaa 1. Tämä on pinta-ala. Tämä on A. Eli tämä pinta-ala. Kertaa H on 18 jaetuna 2 senttimetriä. Eli tämä laskettuna vastaus on 112,5 kuutiosenttimetriä. Eli tämä on vastaus. Eli veden tilavuus supilossa. Voisi kirjata veden tilavuus supilossa. Noin. Tämä. Okei. Eli tämä on pyramidi tai kartio tilavuuslaskelmakaava. Eli pitäisi tiedä. Okei, sen mukaan tuo A, täällä A on tämä pinta-ala. Tämä sivupituus kertaa tämä sivupituus. Eli tämä on A. Ja sitten H. H on korkeus. Eli tästä vedenpinta korkeus. Tämä on H. Eli kokonaiskorkeus on 18 senttimetriä. Ja sitten se täytyy vai puolen väli. Eli sille jäädään 2. Eli nämä menee tuonne. Ja sitten kaikki laskettuna tämä on vastaus. Eli 1 jaetuna 3 kertaa 10 jaetuna 2 kertaa 15 jaetuna 2 kertaa 18 jaetuna 2. Nämä kaikki yhteen. Se on 112,5 kuutiosenttimetriä. Eli tämä on valmis.